Tervetuloa koputusohjelmaan. Ja tervetuloa Vaasan studiolle. Mulla on tänään vieraana Jani. Hyllisen Jani, tervetuloa. Kiitoksia. Onpa kiva tavata sinua tässä. Siitä on kuule pitkä, pitkä aika, kun olemme asuneet joskus samalla kadulla, kun olit pikku poika. Kyllä, siitä on hetken aikaa aikaa. Elämä on mennyt siitä pikkusen eteenpäin. Niin, sitten. ja monia asioita on tapahtunut. Ja, mutta kerropa ihan katselijoillekin, minkälainen lapsuuden koti sulla oli? Lapsuuden koti oli todella hyvä, että isä ja äiti on tälläkin hetkellä vielä hyvissä voimissa, 82-83-vuotiaita ja isoveli on sitten seitsemän vuotta mua vanhempi mä oon 48 itse, että siellä oli Teeriniemellä ja sitä ennen asuttiin Laihialla sitten, että mä olin 11 vuotta, kun muutettiin Vaasaan sitten. Minkälainen Heidän... koulupoika sä olit? Mä olin kiltti koulupoika ala ja tuota parhaita numeroita varmaan sain sitten muiden joukossa siellä ja Voin kyllä koululäksyni hyvin ja sitten meillä oli, meidän perhe on yleisurheilussa aina yrittänyt pärjätä, niin sinä juoksinkin sitten sinä samalla ja pieniä kisoja, mutta mä en sitä yleisurheilusta sitten niin loppujen lopuksi sitten välittänyt, että niin Joo. se jäi sitten siinä urheilumuotona sivuun, tuli vähän muita urheilumuotoja sitten. Joo. ja sulla on ollut lapsesta asti semmoinen valtava tiedon jano ja siitä puhutaan vähän myöhemmin sitten Joo. ja edelleenkin opiskelet ja teet hommia ja opit lisää. Mutta oliko uskon asiat sun lapsuuden kodissa esillä? Äiti oli uskovainen, ja, tai uskovainen siinä mielessä, että luki raamattua ja rukoili, mutta tavallaan sitä, että mitä käsitetään uskovaisena, niin ei vielä sillä hetkellä ollut. Eli hän tuli sitten niin uskoon 88 syksyllä. Minkä ikäinen sä sillä? Mä olin 15-vuotias mopopoika siihen aikaan. Aha, no mitä sä ajattelit äidin uskoon tulosta? Kertokohan hän Joo, hän tuli keittiöpöydän ääreen sitten, niin hän tuli tuolta luterilaisesta kirkosta ja sitten sanoi, että hän on ottanut tänään Jeesuksen Kristuksen vastaan herrana vapahtajana ja pelastajana. Ja tuota, hän kertoi mulle sitten siinä itku silmässä, että oli pyhä henki koskenut ja mä kuuntelin sitten häntä, mutta niin se ei tavallaan niin kuin herättänyt muussa sitten juuri mitään. Että tuota, oli nuori poika vielä silloin. Joo. Mitä sä harrastit muuta kuin mapoilua sitten mulla tuli taistelua tuli sitten mukaan, että mä olin siellä sitten hetken aikaa ja sitten mä menin sieltä sitten armeijaan mm. yläasteen yläaste ja lukion jälkeen, että ylioppilaksi kirjoitin siinä sitten. Joo. No minkälaisia unelmia sulla oli? Mikä susta piti tulla isona? No siinäkin oli hauskaa, että isä ja äiti johdatti siinä, että mä en oikein tiennyt, että mitä mä teen sitten sen lakin jälkeen, kun mä ylioppilaslakin sain. Niin äiti sitten sanoi, että tuossa on tota ylioppilas, tai yliopiston niin pääsykoe Totta niin, katalogi, että niin pistetään sinne ruksi alle. Ja mä sanoin, että no, pitääkö mun nyt sinne sitten mennä kokeilemaan. Ja hän pisti ruksit sinne ja lähetettiin se sinne ja mä menin pääsykokeisiin ja pääsin sisään. Miten sä opiskelit? Laskentatoimea ja rahoitusta. Hmm. Menikö opinnot ihan hyvin? Ei mennyt siinä vaiheessa. Että tuota, mä olin 15-vuotiaasta asti olin tehnyt töitä. Eli mä olin mennyt 15-vuotiaana tehtaalle, kun piti moporahat tienata. Ja tuota, niin mä olin sitten tehnyt töitä siinä ja maailma vei sitten siinä samalla mennessään. Että mä olin tavallaan niin kuin, olin vain kirjoilla vuoteen 1998 asti. Ja tota, niin se oli melkein semmoista niin kuin näennäistä opiskelua siihen asti. No mistä sä hait elämään iloa ja tyydytystä? Ilo ja tyydytys oli siinä sitten, että kaveriporukalla käytiin ravintoloissa ja yökeroissa. ja muualla sitten niin tota, viettämässä aikaa, että se oli lähes päivittäistä se opiskeluaikana se elämä sellaista. Että. Minkälaista rooli alkoholi näytteli sun elämässä? Alkoholi näytteli aluksi, että niin kuin mä puhun, että monelle ihmiselle täällä Suomessakin se on hyvin paha ongelma, että se alkaa pienestä, että otetaan muutama kalja ja sen jälkeen sitten se lisääntyy ja lisääntyy se otto siinä, että niin se rupesi menemään siihen, että oli aina tota niin, muisti menneenä ja sitten oli naarmuja ja kolhuja ja kaikkea muuta oli sitten sen jälkeen, että tuot. Vedikö sä ihan täyteen sitten? Joka kerta, että se oli se tapa, että päätäyteen oli aina. Että... Tieskö sun vanhemmat sun elämästä? Kyllä ne tiesi, mutta ne luuli vielä siinä vaiheessa sitten, että se on tavallaan kontrollissa, että se oli silloin viikonloppu juomista. Että tuota, niin ajattelin, että kumminkin sitä mentiin sitten töihin aina välillä, missä oltiinkin silloin töissä, että ne oli pätkittäisiä ne työt vielä siinä ennen, ennen oikein kunnon aikuisikään. Että jos sä katsot taaksepäin, niin mitä sä ajattelet, mihin kipuun tai mihin sä otit sitä niin, että piti juoda ihan vinttipimeeksi? Mä, mä en tiedä, että se oli niin kuin meidän kaverikulttuurin tapa. Oli kanssa varmaan semmoinen, että otetaan, että mulla ei ollut tavallaan mitään itsetuntoja, muita ongelmia tai pelkoja tai muuta. Että mä en uskalla ihmisten kanssa jutella, että aina on kumminkin niin jutellut ihmisten kanssa näin. Että se oli vaan se tapa, että sitä juotiin sitten niin paljon kuin sitä oli. Joo. No äiti oli uskossa ja puhuiko hän sulle uskoasioista tai Jeesuksesta? Kyllä, meillä kuunneltiin Jumalan palveluksi luterilaisesta kirkosta ja sitten niin tuota, raamattua luettiin välillä, mutta ne ei siinä vaiheessa kiinnostanut minua juuri ollenkaan. Ja täytyy tässä muistaa, että äiti sai 8889, 89 sai profetian. Hän oli luterilaisessa kirkossa ja hän sanoi, että hän, tämän nainen sanoi siellä, että hän näkee sinun aviomiehesi ja poikasi olevan sinun kummallakin puolella kättä. Ja tota, te tulette kaikki valoon yhdessä. Ja kun äiti sitä miettiskeli, hän sanoi, että tuo kuulostaa kyllä niin mahdottomalta. Että hän sanoi vielä sitten perään, kun tämä profetia julistettiin, että Jani on nyt tällä hetkellä hyvin mustassa paikassa. Joo, joo. Edillä se oli kuitenkin huoli ja hän rukoili varmasti kyllä. sinun puolestasi. No kerropa sitten tästä varmaan aiheutui tästä juomisesta jotakin terveydellisiäkin ongelmia ehkä. Aiheutuuko sulle jo vai? Kyllä, että hengenlähtö oli monesti todella lähellä. Että muistan eräänkin kerran, että kun yritin tulla ravintolasta kotiin kävellen säässä ja tuota, niin kaaduin siinä, aloin kalloni maahan ja makasin siinä tuntitolkulla, että nyt jälkeenpäin kun katsoo, niin sehän on herran, herran enkeli varmaan pitänyt huolta siinä, että mulla oli niin paljon verta, että oli, alushousutkin oli verestä, märkänä ja mut vietiin sitten sitä suoraan sairaalaan ja monissa kerroissa oli sitten tulehdukset ollut yli veren myrkytyksen, että on kymmeniä kertoja, että on lähellä kuolemaa ollut. Joo. Oliko sulla ton alkoholin käytön myötä, niin moni kokee, että ne kokee ahdistusta tai ihan mielenterveysongelmiakin tulee. Kyllä tulee semmoinen valtava masennus ja itsesyytös tulee siitä ja näin poispäin, että se oli tavallaan, että alkoholi oli tullut siinä isännäksi sitten itselle omaan elämään, että se johti mua enkä minä häntä. Joo, no kerropas mitä sitten tapahtui, että Sä ryhdistäydyit, jos nyt käytetään tämmöistä sanaa. Joo, no ryhdistäytyminen alkoi ihan kaverin sanoista, kun me oltiin taas kerran matkalla pupiin. Oltiin selvinpäin siinä kohtaa ja autolla matkassa ja kaveri kääntyi. Kun mä näitä nyt tavallaan sitten uskossa mietin jälkikäteen, niin hän sanoi yhtäkkiä mulle, että me juteltiin ihan muista asioista. Ja sanoi, että tiedätkö, että tuon on itsepetosta tuo sun tekeminen, että sä et käy kouluja loppuun, että sä vaan täällä istut ravintoloissa. Että tuota hoida hommas ja hoita itselle tutkinto. Ja tota, se jäi mua sitten vaivaamaan, sitten yhdeksän, keväällä. Mä mietin sitä koko kesän ja sitten 98 syksyllä mä ajattelin, että nyt mä otan itteni kiinni tota niskasta ja mä rupesin lukemaan ja mä luin vuodessa itteni maisteriksi. Mmm. pelkällä tahdonvoimalla sen? En, pyhällä hengellä. <laughs> Tahdonvoimat ei riitä, Joo. mutta niin kyllä rantaa meille lahjoja, että millä pärjätään Joo. täällä. <coughs> Sitten sun vanhemmat jossain vaiheessa osti asunnon tuolta Espanjasta torviasta, niin kävitkö sä heitä katsomassa siellä? Mä kävin jatkuvasti katsomassa, että mun työelämä vei sitten pankkimaailmaan ja sitä kautta sitten myöhemmin sitten vielä yrittäjyyteen. Ja tuota kävin aina lomilla katsomassa heitä, että tavallaan oli hauskasti mun idea siinä, kun he oli eläkeikää lähestymässä. Ja mä sanoin, että eikö tämä lumikolaaminen ja tämä lumityöt riitä teille, että he tykkää yhtä paljon lumesta kuin minä, eli ei ollenkaan. Hmm. Niin he rupesivat miettimään, me tehtiin sitten yhdessä tämmöinen reissu sitten sinne Espanjaan, kun mä olin valmistunut maisteriksi, sain sen lahjaksi sen matkan ja ruvettiin sieltä etsimään asuntoa sieltä löytyi sitten ensimmäinen ja he jäi sitten sille tielle. Herralle kiitos siitä, että tuota, sai sinne mennä sitten valoon. Hmm. Okei, okay, no kerropa sitten, Su sullakin tapahtui siellä jotakin mielenkiintoista. Joo, eli tota, siitä meni pitkän aikaa sitten eteenpäin. Mä jatkoin työelämää, että työt mä hoidin kunnolla, että yritin, sillä pohjalaisella mentaliteetilla hoitaa kaikki, vaikka siviilielämä oli sekaisin. Ja tässä tapahtui sitten, että mä tulin 2013, mennään näin pitkälle eteenpäin, että mies lähestyy jo ikävuosia siinä jo eteenpäin, kun 73 on syntynyt. Niin, niin mä olin lentokoneessa matkalla sinne ja no, siellä nyt sitten taas kuppi maistui ja mä tulin Humalassa sinne paikalla ja isä äiti siinä murheessaan, että mitä tästä nyt tulee. Ja sitten tuli seuraava torstai sitten lokakuussa 2013 ja äiti sanoi siinä sitten, että niin tuota oli päivä, keskipäivä, että neljältä alkoi sillä Jumalan palvelukset. Että täällä on nyt Olavi Eskola puhumassa Kokkolasta ja hän on kokenut ihan samaa, mitä sinäkin elämässä. Että tuota, hän onkin monesta herra on hänet pelastanut ja sitten, että tulen nyt kuuntelemaan. Mä sanon, että en mä tiedä, että tuota mua nyt väsyttää, että mä menisin päiväunille. Mutta niin sitten sanoi, että tuu nyt vaan. Niin mä sanon, että no mä tämän kerran mä tuun. Että mä tuun, mä tuun katsomaan. Ja tätä mä oon miettinyt, että tämä oli se kulminaatio mun pisteelämässä. Ja Olavi Eskola piti siellä sitten, tuli sen saarnan ja tuota, mulla nousi sitten karvat ihossa pystyy ja tuota, niin tuli semmoinen, mitä mä nyt myöhemmin sitten tiedän, että mä mennään sinä eteenpäin, mutta niin tuli semmoinen pyhän hengen olo, että rakkaus ja semmoinen, että valtava itku tuli niin kuin päälle ja mä puristin tässä sitten niin sormea kynsillä, että tämä mies ei rupea missään kirkossa itkemään ihmisten edessä. Ja se meni hyvin ja se oli mahtava saarna, vaikka mä en sitä ymmärtänyt mitä, kun mä en ollut ikinä raamattu avannut. Mä lähdettiin pois sieltä, <coughs> sanoin isälle ja äitille, että olipa mahtava saarna. Mä mentiin kotiin Espanjassa ja mä lähdin sieltä sitten kotiin ja kaikki näytti olevan sitten, että no normaali elämäkö jatkuu, mutta ei se jatkunutkaan. Vuosi kaksi sitten eteenpäin siitä, mä en tiennyt, että mä olin tullut uskoon ja uudesti syntynyt. Mä soitin kahden vuoden päästä sitten isällä, että tiedättekö mitä, että hän on miettinyt pupeja, ravintoloita, yökerroin alkoholia kahteen vuoteen, että mitä tämä tarkoittaa. Ja hän kertoo, mitä se tarkoittaa. Eli mä oon tullut usko ja uudesti syntynyt, vaikka mä itse edes sitä tien. Ja mulle ostettiin sitten ensimmäinen raamattu 2015 Seinäjoella, kun siellä oli paikalliset, niin messut oli, oli sitten, siellä oli julistajia paljon paikalla. Ja mä rupesin siitä sitten lukemaan joka, lähes joka päivä. Hmm. Mitä tuo kirja merkitsee? Sulla on pieni raamattu tuossa. Mitä se merkitsee sulle? Se merkitsee kaiken. Että niin, siinä on se ainut opas, mitä ihminen tarvitsee elämäänsä. Se moraalinen kompassi ja se, se, tieto ja totuus ja elämä on Herrassa Jeesuksessa Kristuksessa siellä, että minkä kautta perimme tämän ihan kaikki sen elämän. Ja se on sitä Jumalan tahtoa täynnä, että miten hän haluaa, että me ihmiset käyttäytyisimme täällä maailmassa, että mikä on se tie sinne taivaan kotiin. Hmm. No mites, löysitkö sä sitten seurakuntayhteyden, kun jotkut sanoivat, että se usko on niin henkilökohtainen asia, että ei sitä pidä kaikille kertoa. Mutta sä oot avoimesti ja nytkin tulit tähän ohjelmaan kertomaan, niin miten sä oot valinnut tällaisen tien? No mä tiedän, että mistä mut on pelastettu ja mä haluan tätä ilosanomaa jakaa muillekin, että Herra kuulee meidän kaikkien rukoukset, jos sen sydämestä tulee ja mä pyydän me pyydämme häntä apuun hän on valmis auttamaan, että särkynyttä sydäntä hän ei pois heitä luotaan. Eli, eli tämä on se, ja tuota, mutta on sitten siinä mennyt, että tämä on niin lähes humoristista tämä Jumalan huumori, että sinne samaan paikkaan, minkä mä menin Torreviessä kotikirkkoon, niin menin tota, krapulapäissäni niin kuuntelemaan vaan Jumalan palvelusta ja saarnaa. Niin mä oon nyt siellä sitten vastuutehtävissä ja julistan siellä valtakunnan evankeliumia sitten ihmisille, että parhaan kykyni mukaan, mitä Herra on antanut. Mm. Mutta sä teet myöskin, sä oot normaalisti työssä, teetkö Joo. etätöitä sieltä sitten? Joo, mä teen etätöitä, että niin tämä korona on aiheuttanut yrittäjyyteen, että totta kai nämä maalliset ongelmat ei siitä lähde sitten aina välttämättä mihinkään, että Herra auttaa toki niissäkin, mutta niin tämä korona on aiheuttanut loven sitten, että mä oon yrittäjänä toimin tuolla rakennus- ja kiinteistöpuolella Espanjassa sitten täällä Kostaplankalla, eli Itä-Espanjassa. Itä mulla on sillä verkostoihmisiä, mutta niin kuin tiedetään, tämä korona, niin se vähän aiheutti niin, kaikille yrittäjille ongelmia koko Euroopan tai maailman laajuisesti itse asiassa. Joo. Mä vielä tarkistan tuon, kun sä kerroit, että toi alkoholin käyttö niin aiheutti sinulle masennusta ja ahdistusta, niin missä vaiheessa sä huomasit, että sä alat tervehtyä tai oot tervehtynyt? No itse asiassa se alkoi melkein heti sen jälkeen, kun mä tulin sieltä seurakunnasta ulospäin, että mulla lähti sitten se pikkuhiljaa se kuntoilu taas lähtemään uudelleen liikenteeseen, mikä oli kokonaan mennyt. Että nyt se on lähes päivittäin sitä ja sitä painojen nostaminen ja kaikki muu siinä. Että tuota, Herra pitää myös huolen tästä pyhän hengen temppelistä, minkä hän on meille antanut. Että hän antaa myös välineet siihen, että voi kuntouttaa itsensä ja tehdä kaikkea muutakin täällä. Ja nauttia tästä maailmasta, minkä hän on meille rakentanut kauniista luonnosta ja ympäristöstä. Joo. Mutta sä opiste, opiskeletkin vielä sitten. Joo, eli 5-6-vuotiaana piti kaikki avaruustieteen kirjakin lukea, mitä silloin oli, että silloin ei tietokoneita tai muita ollut. Niin tuota, tällä hetkellä on tuo rahoituksen tohtorin tutkinto meneillään, että professorit varmaan kyllä odottaa niitä, mutta tämä yrittäjyys vie aikaa siinä sivussa. Mutta niin on julkaisut vielä Amerikkaan on edessä, että niin ne pitäisi vielä tässä, niin olisi sitten se silinterikin armosta ansaittu. Niin. Kuule, palataan sinne Torreviehaan vielä, niin onko siellä suomenkielinen seurakunta, missä te olette mukana? Joo, siellä on suomenkielinen ja espanjankielinen samassa, että me ollaan tavallaan yhdessä siinä, että niin tuota, me toimitaan samassa, samoissa tiloissa, mutta eri päivinä. Joo. Ja tuota, niin me tehdään yhteistyötä siinä sitten, että meillä on yhteisiä tapaamisia ja muita, mutta tavallaan sitten omina yksikköinään, koska kun toinen julistaa espanjan kielellä evankeliumia, toinen suomenkielellä. Joo. Minkälaista kuulijakuntaa teillä siellä on? Meillä on niin turistikirkko eli kotikirkko, että sinne tulee, että totta kai siellä on se vakiintunut kuulijakunta, joka tulee sinne, että heillä on omia asuntoja tai on vuokralla joka vuosi, mutta niin tulee, joka kerta tulee ovesta, niin tulee myös semmoisia uusia ihmisiä, on uskossa tai sitten uskosta vielä niin sanotusti osattomia, että ei vielä ole löytänyt herraa, niin sinne tulee ihan kaikenlaista ihmistä. Oletko sä huomannut sen, että siellä olisi näiden jotka eivät uskon asioissa ole sisällä, niin heidän on helpompi tulla siellä hengellisiin tilaisuuksiin kuin täällä kotisuomessa. Mä en voi verrata, kun seurakunnat on kaikki erilaisia, mutta meillä on todellakin avoimet ovet, että niin saa tulla sinne ja me otetaan lämpimästi kaikki vastaan siellä, että siellä on, kaikki on elämää nähneitä ja kokeneita, niin kuin me kaikki ollaan tavalla tai toisella. Niin me otetaan kaikki kyllä huomioon ja sinne, sinne on helppo tulla mukaan. Joo. Onko tämä kotikirkko, missä sä toimit, niin onko se luterilainen seurakunta vai... Se on helluntai Se on helluntai seurakunta. No missä sä täällä Vaasassa olessa sitten käyttää? Vaasan helluntai seurakunnassa käy sitten täällä, kun on sen aikaa, kun aina on sitten. Kuulutko sä molempiin seurakuntiin? Kyllä. Joo. Miten sä oot helluntai seurakuntaan sitten täällä Vaasassa päätynyt? No meillä oli se Olavi Eskola, joka oli silloin siellä Torevian kotikirkossa, kun me tuota, äh, tulin uskoon siellä ja sitten hän rupesi sitä selostamaan, että seurakunta pitää olla myös kotisuomessa. Että pitää olla semmoinen kiinnekohta, että ei voi jättää niin kuin, että jos uskoon tulee uudesti syntyä, että vaan jää sitten sille tielle, vaan pitää olla kotiseurakunta. Ja Vaasan Helluntaan seurakunta on sitten mun kotiseurakunta täällä Suomessa. Oliko sun helppo tulla? tähän seurakuntaan. Kyllä täällä. oli, eli täällä on yhtä paljon avoimet ovet kuin siellä torreviejen puolellakin, että tuota, niin oli helppo tulla tuosta ovista sisään tänne. Joo, monet kuvittelee sillä tavalla, että nämä seurakunnat on semmoisia suljettuja tilaisuuksia, että sinne vain jäsenet pääsee mukaan, mutta miten sä oot kokenut, voiko tänne näihin tilaisuuksiin tulla kuka tahansa? Mä voisin omasta kokemuksesta kertoa, että Ilman muuta kannattaa ja pitää tulla, että tämä on ihan väärä tieto tämmöinen, että niin täällä on jotakin suljettuja salapiirejä, että tämä on Herran evankeliumia, julistetaan kaikille niin kuin Herran lähetyskäsky sanoo. Ja se kannattaa kaikkien kuulla ja ottaa vastaan, että se tuo paljon helpotusta tähän maaliseen, puhumattakaan siitä sitten, että meillä on ilmanen henkivakuutus taivaassa. Joo. Yeah. Monille se kynnys seurakuntaa voi olla aika niin korkeikin, mutta tässä me voidaan ihan rohkaista, että voi tulla tutustumaankin, jos ei ole ennen käynyt näissä vapa vapaiden suuntien tilaisuuksissa, niin voi tulla ja luotilaiseen kirkkoon on hyvä myöskin mennä. Kyllä. Hmm. Sä kävit myöskin kasteella täällä Helluntai-seurakunnassa ja sun isä ja äiti oli samaan aikaan. Se oli aika erikoinen tilaisuus. Joo, se oli merkittävä tapahtuma siinä, että isä ja äiti, jotka oli, isä tuli sitten 90-luvulla uskon pikkuhiljaa, että hänellä oli näin radikaalia tapahtumaa kuin mulla, että kerta heitolla, niin tuota, he oli sitä pähkäily sitten jo pidemmän aikaa. Ja kun mä tulin 2013 sitten uskoon itse, niin 2015 mä sanoin, että kyllä se pitää nyt tehdä niin, että tämä on niin kuuliaisuuden osoitus Herralle, siellä on niin raamatussa sanotaan, että he menivät kasteelle ja he olivat aikuisia, että se on niin kuuliaisuuden osoitus Herralle ja me mentiin kaikki yhdessä kolme kasteelle sitten syyskuussa 2015 Vasahellun tai seurakunnassa. Ja täällä seurakuntaan ja tunnet tämän myöskin kodiksesi. Kyllä. Joo. Kuulet tota, niin, sä luet paljon sanaa. Sä oot yleensäkin sen tyyppinen ihminen, että sä otat asioista selvää. Niin mikä tuossa kirjassa on se ydinasia? Ydinasia on siinä, että kun sanotaan, että tämä on vanha, vanha kirja, niin kuin ihmiset monet sanoivat, että tämä on 2000 vuotta vanha kirja, että mitä siinä on, niin siinä kaiken voi liittää, että ihminen ei ole muuttunut vuosituhansien aikana mihinkään. Kulttuuri ja teknologia kyllä muuttuu, mutta siinä on sana, Alkaa siitä vanhasta testamentista ja kaikki päättyy ja loppuu Jeesuksen Kristukseen. Siellä puhutaan Aatamista ja Eevastakin, mutta niin kaikki päättyy siihen, että Jeesus Kristus on lunastanut meidän syntimme verellä ja ylösnousu kuolleista. Että hän istuu Jumalan isän kaikkivaltian oikealla puolella ja hän rukoilee meidän joka ikisen puolesta siellä, että me ottaisimme hänet vastaan. Kun sä aloitit lukea tuota kirjaa, niin aloititko se ihan sieltä alusta ensimmäisenä? En, en, aloittanut. Että <laughs> tota, mä menin evankeliumien puolelle, koska siellä se pelastussanoma löytyy ja mä sen perinteisen otin, eli Johanneksen evankeliumin, että tuota, se on se rakkauden evankeliumi. Että, niin siitä on helppo aloittaa sitten se lukeminen, että niin pääsee sinne heti sisälle siihen Herran ja Isän rakkauteen, mikä siellä on tarjolla. Joo, mikä siellä, oliko se niinku helppolukuista vai tuntuksusta, että sä et ymmärrä tästä mitä että tämä vanhaa kieltä vai... Se tämmöinen luulo ihmisillä on, että enhän mä tuota voi avata, että jos on jotakin... Tota, niin, avaruustekniikkaa lukee siellä, vaan se on todellakin helppolukuista, kun evankeliumistakin aloittaa, että ne on todellakin helposti selostettavissa ja ymmärrettävissä siellä, että joka ikinen ihminen voi sen kirjan avata ihan huoletta, eikä tarvitse pelätä, että mitään ei ymmärtäisi, vaan kyllä ymmärtää. Mikä sulla oli suurin löytö tai semmoinen ihmetyksen asia, kun sä aloit lukea sitä? Ihmetyksen asiasta suurin oli se Jumalan armo tietää, että kuinka paljon mäkin on töppäilyä tehnyt virheitä elämässäni. Monet muutkin, mutta kun mä puhun itsestäni tässä. Että Jumalan armo, että niin kuin Herra on sanonut, että jos hänellä on sata lammasta ja yksi joutuu hukkaan, niin hän jättää ne 99 lammasta ja lähtee sen yhden perään ja löytää hänet. Niin paljon Herra on tehnyt mun eteen. Joo. Sillä Johanneksen evankeliumissa on yksi jäämä. ihan nyt tarkistan, kuinka hyvin sä oot lukenut sen. Johannes 3 ja 16, mitä siinä sanotaan? Niin on Jumala maailmaa rakastanut, että antoi ainut syntyisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi ihan iankaikkinen elämä. Hmm. Mitäs? Siinä on mini-evankeliumi siinä? Siinä mini lyhyesti kerrottuna. Niin, niin kova oli, että kun ihminen ajattelee nyt tuolla lumessa kun lumessa ja muualla, ja yksin on paljon täällä Suomessa ihmisiä, jotka elää yksin, että kuka mua rakastaa, kuka musta piittaa. Meillä on taivaan niin taivaassa joka rakastaa meitä joka ikinen päivä niin paljon, että antoi oman poikansa tänne ristille kuoltavaksi meidän tähtemme, että me oltaisiin aina yhtä taivaassa. Onko se tärkein jae tuossa raamatussa? Se on varmasti tunnetuin jae. Se on tunnetuin jae, mutta se kertoo sen Jumalan suunnattoman rakkauden, mikä hänellä on meitä kohtaan. Joo. Melkein kaikki ihmiset sanoivat, että he uskoo Jumalaan, mutta mitä sillä Jeesuksella siinä tehdään? Ja Jumala on tota niin, semmoinen, että Jumala on pyhä ja hänen eteensä ei syntiä tuoda. Sen takia me tarvitaan niin sanottu välimies siihen paikalle, eli Jeesus Kristus, joka on sovittanut meidän synnit, eli taivaan isä katsoo meitä Jeesuksen Kristuksen läpi ja hänen ristintyönsä läpi. Ja kun hän se hänen läpi katsoo meitä, hän näkee meidät täydellisinä ihmisinä. Eli siinä, missä ei ole syntiä eikä puutteita eikä niitä virheitä ja töppäyksiä, mitä me täällä ma maailmassa monesti teemme. Mihin usko auttaa ihan arjessa? Usko siihen, että meillä on pyhä henki annettu siinä, kun me uskoon tullaan ja uudesti synnytään. Niin pyhä henki vahvistaa meitä ja antaa voimaa ja antaa myös tiedon ja viisauden sanojakin moneen hetkeen, mitä itse edes huomaakaan. Että jälkikäteen, kun katsoo jotakin tiettyä tilannetta, minkään on niin siinä näkyy todellakin se, että siinä on taivallinen käsi johtamassa. Että tuo piti mennä juuri noin, eikä tuo, niin kuin minä itse ajattelin. Joo. Monet sanoo, että he pärjää kyllä yksinkin, että että mihin sitä Jumalaa tässä tarvitaan. Mä vaan mietin sitä, että sä oot älykäs, fiksu nuori mies, nuori vielä kuitenkin. Et mihin sä tarvitset Jumalaa? Joo, no ihmisen äly ei riitä yhtään mihinkään, että pelkästään tämä maailman kaikkeus meidän ympärillä on niin valtavan suuri, että ihminen ei tiedä kuin pienen raapaisun siitä. Eli parempi on luottaa siihen, joka sen on luonut, eli taivaan isään ja Herran taivaassa, joka on meidän puolesta kuollut ristillä, kuin luottaa siihen omaan lihaan, koska niin kuin me nähdään hautausmaista, että niin tuota, kaikki me sinne päädymme jonakin päivänä. Niin, millä perusteella sä muuten aiot mennä taivaan kotiin sit kun sun aikas tulee täältä lähteä? Jeesuksen Kristuksen kautta, että mä roikun hänessä kiinni, että hän on mun pelastanut tästä maailmasta niin tuota, ja ottanut omakseen. Niin tuota, mä olen hänen ristiveren turvautuen, niin hänen kanssaan mulla on ihan kaikkinen paikka Isä ja hänen luona taivaassa. Niin, minkälaista taivaassa on? Kuulemma ihan kivaa. <coughs> <coughs> mehän ei voi kuin sitä kuvitella, että niin. niin siitähän raamatussakin puhutaan, että siihen ei sanat, sanat, ei varmaan riitä sitten sitä, mitä se taivas on. Että se on ikuista iloa ja taivaan isä on luvannut pyyhkiä siellä kaikki kyynelet, mitä silmäkulmiin tulee, eli siellä ei ole murhetta eikä surua. Onko uskovaisena vielä ihmisellä murhetta ja surua? Maan päällä kyllä. Eli täällä murheet ja näin, että me emme, me emme pysty tällaista täydellistä elämää elämään. Että meillä on ihan samat murheet, sairaudet, ongelmat yrittäjyydessä, työpaikalla, ihmissuhteissa. Kaikessa on samat kuin kaikilla muillakin. Joo. Mutta meillä on se tuki ja turva tulla taivaassa. Niin on. Eikä meidän tarvitse pelätä koskaan, että tulee ylipääsemätöntä päivää tai asiaa meidän elämässä. Se on turvallista tietää. Minkälaisia unelmia sulla on tulevaisuuteen? No, mä toivoisin, että mä saisin saarnata ja tota, julistaa evankeliumia vielä lisää. Että tuota, se on niinku se mun tavoite tässä, että mä saan niinku toteuttaa sitä Herran lähetyskäskyä, minkä hän antoi niille. Että tuota, monet muutkin, jotka on kolhuja kokenut elämässä niin kuin minäkin, että ne löytää sen paikan tässä, mikä Herra on osoittanut tässä maailmassa heille. Että meillä kaikilla, joka ikiselle ihmiselle, hän on antanut ainutlaatuisen tehtävää ja työn ja omat lahjat mitä kukaan muu ei voi suorittaa. Niin se on semmoinen lahja, että se kannattaa käyttää hyväkseen, koska Herran kanssa on helpompi kulkea kuin sillä omalla mielellä ja ajatuksella ja omalla lihan voimalla. Mm. Se on sydän palaa julistustyöhön. Eikö se aika niin kuin vaativaakin nousta puhumaan ihmisille? Se on vaativaa ja tota, niin kuin mä oon esiintynyt, mä oon yliopistossakin kun töissä ollut, että on tottunut ja pankissa, niin esiintyy ihmisille, mutta en mä ole ikinä jännittänyt noin paljon, kun mä menen sinne julistamaan. Siihen kuulemaan ja totuun, niin sanon nämä vanhemmatkin ihmiset, jotka sitä on tehnyt jo vuosikymmeniä. Niin ja siinä on se vastuu sitten suuri, että mitä puhuu. Kyllä. Joo. Onko Raamatussa vielä jotain semmoista, mitä sä et tiedä tai mitä sä et ymmärrä? Pääkohdat on tullut kyllä selväksi, eli tämä, mikä, mitä pitää löytää, eli Jeesus, Kristus ja muuten. Mutta nämä historian, historian yksityiskohdat, esimerkiksi Israelin historiasta, mikä liittyy kaikkeen ja nämä, Nämä niin niitä vanhaa testamenttia varmaan kannattaa lukea vielä vähän uudelleen, niin tietää tämä alkupuolen siitä sitten vielä tarkemmin. Joo. Kuule, meidän ohjelma tässä alkaa päättyä. Onko joku semmoinen asia, mitä sä haluat katsojalle vielä sanoa, jos ajattelet, että tämä olisi sun viimeinen tilaisuus puhua TV7? Joo, mä kertoisin kaikille, että tuota, itsellä on ollut historia varmaan vastaava kuin monella kuulijalla siellä, että tuota, elämä on kolhinut ja on tehnyt paljon töppäyksiä ja virheitä, mutta olen löytänyt Herran armon, että kannattaa käydä tutustumassa siihen kotiseurakuntaan, niin kuin mun oma elämä osoittaa sen, että niin sieltä voi löytyä ihmeen ja sieltä voi löytyä Herra paikalle auttamaan niissä omissa elämän murheissa. Että kannattaa käydä tutustumassa ja kannattaa myös avata tuo pölyinen raamattu, joka monella on siellä kirjahyllyn pohjalla, että niin sieltä löytyy se totuustieelämä ja rakkaus siihen, että niin Herra löytyy elämään. Kiitos Sieni tästä tapaamisesta. Olipa ilo tavata sinua. Kiitoksia. Siunausta elämäsi etenkin päin. Joo, sama. Kiitos. Ja siunausta teidänkin elämäänne. Me tavataan koputusohjelman parissa jälleen parin viikon kuluttua. Jos sä haluat tukea tätä koputusohjelmaa, niin voit tehdä sen pankin kautta. Tuossa ruudussa näet tilinumeron ja myöskin koputusohjelman oman tukinumeron, minkä lisäät sinne sitten viiten numeroksi. Ja TV7 työtä voit myöskin puhelinsoitolla tukea. Tuossa näet tavan, millä sen voit tehdä. Heippa!